Moikka! Moi! Miten menee? Hyvin. Hyvä. Joo, eli ensimmäinen kysymys, minkä ikäisenä aloitit jalkapallon ja missä seurassa? Mä aloitin jalkapallon, mä olin varmaan joku 5- tai 6-vuotias. Mä asuttiin itse asiassa Espanjassa silloin meidän perheen kanssa ja siellä niin kuin koululla oli semmoinen vähän niin kuin joukkue tai semmoinen kerho, niin siellä. Okay. Siellä ja sitten tultiin takaisin Suomeen, niin sitten EPSissä Espoon palloseurassa 7-vuotiaana. Miten kannustat ja psyykkäät muita pelaajia ennen peliä niin kuin pukukopissa? Tosi hyvä kysymys. Ehkä niin kuin siinä vaan yrittää luoda uskoa siihen, että me osataan ja me ollaan hyviä ja ollaan treenattu hyvin, niin kyllä mä sitten siellä kentälläkin, että ei tarvitse niinku siellä kentällä tehdä mitään niinku ihmeellistä, että kun tehdään ne asiat, mitä osataan, niin sit se menee hyvin. Yeah. Okei, sitten mikä on sun, niinku, sun vahvuus jalkapallossa? Mä sanoisin, että yksi vahvuus on hyvä pelikäsitys, että mä pystyn lukemaan peliä ja vähän niinku ennakoimaan, että mitä tulee tapahtumaan. Ja sitten semmoinen toinen ehkä sanoisin niinku syöttäminen, että se ehkä jos mietitään yeah. niinku tämmöisiä taidollisia asioita, niin sen mä ehkä itse näen isoimpana vahvuutena. Okei, ja sitten neljäs kysymys, että kuinka paljon sä treenaat viikossa? No meillä on joukkuetreenejä niin kuin vähän riippuen, että kuinka paljon pelejä, mutta ehkä semmoinen normaali rytmi on, että on niin kuin 4 joukkuetreenit, pallotreenit ja sitten peli. Ja. Ja sen lisäksi on sitten niin kuin pari voimaharjoitusta viikossa. Okei. Sitten mitä teet vapaa-ajalla jalkapallon lisäksi? No mä oon päivätöissä yhdessä järjestössä ja sitten jos on joskus vapaa-aikaa, mitä nyt viime aikoina ei ollut ihan kauheasti, mutta mä tykkään meillä on koira, niin kävellä sen kanssa tai metsässä tai sitten lukee, katsoa jotain TV-sarjoja, olla perheen tai ystävien kanssa. Aika tommosia perusjuttuja, mutta niitä on aina kiva välillä tehdä vähän tasapainoksi. Oli hyviä kysymyksiä. Joo. Hyvä. Kiitos sulle ja tsemppii peleihin. Kiitos, kun sain haastatella sua. Totta kai. Kiitos. Moikka.